No niin, tervetuloa Partion iltateelle. Täällä tosiaan tänään aiheena 12.5. turvallisesti yhdessä partiossa. Kiva, kun olette mukana. Tänään meillä on luvassa tietoa siitä, että mitä turvallisesti yhdessä ohje ja sen päivitys on pitänyt sisällään. Puhutaan myös turvallisesti yhdessä koulutuksen päivityksestä ja turva-aikuisen pestistä. Meillä on aikaa myös käydä yksi esimerkkitapaus siitä läpi, että mitäskään tehtäisiin, jos partiojohtaja väsyy. Ja lisäksi sitten vielä voidaan chatista ottaa kysymyksiä ja kommentteja. Ja lopuksi vielä kiitellään sitten iltateille osallistumisesta ja siitä sitten jatketaan kohti illan muita juttuja. Käydään tuossa vähän esittäytymistä myöskin läpitte, että ketä meitä täällä iltateellä siis on puhumassa tänään. Ihan hetkisen kuluttua. Mutta vielä turvallisemman tilan periaatteesta, että muistetaan se, että jokainen saa olla täällä juuri sellaisena kuin on, ja jos kommentoidaan chatissa tai muuten keskustellen, niin pidetään huoli siitä, että turvataan jokaisen, kenestä puhutaan, tai jos on jotain ilmiöitä tai ajatuksia, niin turvataan se, että ei voi tunnistaa, kenestä partiolaisesta puhut. Mutta nyt mä vielä esittäydyn itse ja sitten annan muidenkin huikkasta totta kai tervehdyksensä. Eli täällä ollaan iltateetä pitämässä Suomen partiolaisten turvallisuusryhmästä ja vielä tarkemmin siitä porukasta henkisen turvallisuuden tiimillä. Mä oon toi Tarja Kallio, moikka vaan kaikille, ja mä oon täältä Tampereelta päin tänään täällä Teamsissa. Sitten siellä on Anne. Joo, mä en oikein osaa tätä kameraa käyttää puhelimella, mutta mä oon Salmelan Anne Tarjan henkisestä tiimistä. Ja Milli. Moi, minä olen Milli, samassa Tarjan ja Annen ja Kamon tiimissä. Morjens, mä oon Erikssonin Kamo ja tosiaan henkilöisen turvallisuuden tiimissä puuhastellaan kaiken näköistä. Morjesta vaan. Yes. Ja tosiaan halutaan tässä myös mainita se, että me ollaan tuosta tosiaan henkisen turvallisuuden tiimistä, mutta turvallisesti yhdessä ohjetta on mukana päivittämässä ollut myös Elina Ihanus ja Jenna Kaarela sekä mainiot partiotyöntekijät. Ja tosi paljon kiitoksia teille siitä, että olitte mukana siinä rutistuksessa viime vuoden puolella. Katsotaan sitten. Joo, turvallisesti yhdessä ohjeen päivitystä, sille oli aikamoista tilausta, lähinnä sen takia, että päivittäisiin kaikki yksittäiset tiedot, että saataisiin ne täysin ajankohtaisiksi ja kaikki linkitykset toimiviksi ja semmoisiahan käytännön järjestelyjä. Myös tuli pyyntöä siitä, että se tekstin muoto itsessään olisi vähän semmoinen helpommin lähestyttävä eikä niin ammattislangia tai mitään semmoista. Se, että myös ehkä lähestymistapa, aikaisempi turvallisesti yhdessä ohje oli kovin ehkä ongelmakeskeinen. Lähdettiin siitä, että miten ratkotaan jotain tiettyä ongelmaa, mutta me ajateltiin, että tämä voisi olla enemmänkin se, että keskityttäisiin ennaltaehkäisyyn ja myöskin niihin ratkaisuihin, että ei ihan kaikkea vaan se, että aina tarvitse tapahtua, että jotain tehdään. Ja sitten myös semmoinen, mikä tilaus tuli että meillä on esimerkiksi rock-kurssilaisia, jotka on nuorempia ikäluokkia ja semmoisia, jotka ei ehkä ole vielä pitempään tehty partiossa ollutkaan, niin että tämä ohje myös palvelisi heitä. Se, että mistä tämä tosiaan löytyy, niin on partion nettisivuilta ja tuossa onkin linkki siihen. Jep. Ja tosiaan, kun turvallisesti yhdessä ohjetta päivitettiin, niin totta kai sitten haluttiin myös
ottaa työn alle tämä Turvallisesti yhdessä koulutus, joka löytyy Partion Moodlesta. Ja mä vielä klikkaan yhden kerran jo, eli ollaan oikealla tiellä. Tässä on nyt pieniä otoksia siitä Turvallisesti yhdessä koulutuksesta, ja tätä ei ole vielä julkaistu sinne Partion Moodleen, mutta se on nyt niin loppusuoralla se projekti, että toivotaan, että se saadaan mahdollisimman pian, mutta luultavasti menee alkusyksyyn. Mutta siitä kannattaa seurata myös Partio-sähköposteja, mitä teidän posteihin tulee, ja myöskin Partion nettisivuille tulee kyllä sitten uutista, kun ollaan niin pitkällä. Mutta tässä näette kuvassa tämmöiset kuvitellun tällaisen lippukunnan porukan nimeltään Reippaat retkeilijät, ja nämä seikkailee sitten siellä Turvallisesti yhdessä Moodle-koulutuksessa Partion Moodlessa. Ja todellakin siis tähän ohjeeseen liittyy tämä Moodlessa tehtävä verkkokoulutus, joka on siis suunnattu kaikille ryhmänjohtajina toimiville ja 18 vuotta täyttäneille partiolaisille. Vaikka et olisi käynyt partiojohtajaperuskoulutusta, mutta olet yli 18-vuotias partiolainen, niin silloin käytän Moodle-koulutuksen Partio Moodlessa. Ja alun perinhän Turvallisesti yhdessä ohje ja myöskin verkkokoulutus on tehty jo silleen 10 vuotta takaperin, niin kyllähän siihen pieniä viilauksia ja vähän suurempiakin itse asiassa oli jo tarpeen tehdä. Me tällä meidän henkisen turvallisuuden tiimillä vähän niin kuin alettiin puhua Moodlen räjäyttämisestä jopa, mutta tietysti turvallisuusryhmän jäseninä niin haluttiin tehdä se turvallisesti ja mahdollisimman monipuolisesti ja sen takia myös otettiin sitten partiotyöntekijöihin yhteyttä, että hei, me tarvitaan tähän jeesiä ja saatiin hyvä vinkki Partion e-oppimistiimistä, jonka kanssa tätä Moodlea lähdettiin pyörittelemään. Mutta aika pian todettiin, että joo, että tässä on aikamoinen homma, niin sitten saatiin vielä ihan mahtava yhteistyökuvio tuonne Jyväskylän yliopiston informaatioteknologian tiedekunnan suuntaan, josta löytyi sitten koulutusteknologian maisterivaiheen opiskelijoita, jotka otti tämän päivitysprojektin itselleen hommaksi. Ja tämän projektin aikana on nyt tässä keväällä 2025 tehty sitä, että tätä Turvallisesti yhdessä koulutusta on tuotu sisällöllisesti, pedagogisesti ja teknisesti nykyaikaan. Ja tosiaan tämä julkaistaan siellä Partio Moodlessa kesän jälkeen, tämä koko koulutuskokonaisuus, mutta tälläkin hetkellä, mikä Turvallisesti yhdessä siellä on suoritettava, niin se on aivan täysin pätevä koulutus totta kai, ja se täytyy nyt olla tehtynä sitten ennen kesän leirejä ja retkiä. Mutta sitten kun on se pieni vaihdos, että sinne julkaistaan uusi, niin sitten aletaan tekemään sillä uudella pohjalla sitä Turvallisesti yhdessä koulutusta. Ja napattiin tähän muutama tämmöinen niin kuin kuvankaappaus sieltä pilotti Moodlesta, joka siis tätä koulutusta on pilotoinut iso porukka, johon on kuullut muun muassa ryhmänohjaajakoulutuksessa olevia, partiojohtajaperuskoulutuksessa olevia ihmisiä, turvallisuuteen tutustuneita partiolaisia, siis muitakin kuin me, ja myös muita partiojohtajia, ketkä on tähän pilottiin lähtenyt, niin he on käynyt tätä jo testailemassa sitten tuolla Moodlen puolella. Niin tässä näkyy vähän niin kuin niitä teemoja, mitä siellä käydään läpi, ja ei mene ihan sillain, että ihan jokaista asiaa, mikä Turvallisesti yhdessä ohjeessa lukee otsikkona, niin ei sellaisenaan käydä siellä koulutuksessa läpi, vaan on pyritty tekemään kokonaisuuksia ja erityisesti silleen niitä teemoja mietitty, että sinne on saatu esimerkkitapauksia ja juurikin nämä reippaat retkeilijät siellä seikkailee ja niiden vaikkapa turva-aikuisen pestistä on siellä juttua tai vanhemman huolesta liittyen lapseen tai mitä ikinä. Et siellä on niinku monenmoisia tarinoita. Ja myöskin mietitään sitä, että miten se huomioidaan esimerkiksi, että se toiminta on turvallista lippukunnissa, on se sitten retkillä, leireillä tai muissa partion tapahtumissa. Ja tosiaan siis kun puhutaan Turvallisesti yhdessä ohjeesta ja siihen liittyvästä Moodle-koulutuksesta, niin
turvallisuuteen kuuluu myös paljon muita osa-alueita kuin nämä tämmöiset sosiaaliseen tai psyykkiseen turvallisuuteen liittyvät teemat, joten se on syytä muistaa, että totta kai myös partion olemassa olevat turvallisuusohjeet on sellaiset, mihin täällä viitataan. Mutta reippaita retkeilijöitä näkyy tässä ja esimerkiksi toi ruskeapaitainen tuolla on Leo, joka on sitten reippaiden retkeilijöiden turva-aikuinen ja hänestä kerrotaan täällä Moodlessa ja sitten tuossa löytyy eri-ikäisiä partion kohderyhmäläisiä ja myöskin sitten esimerkiksi toi vihreäpaitainen Rauni vanhempi tuossa silmälasit päässä seisoskelee. Niin näihin tyyppeihin pääsee sitten tutustumaan siellä Moodlessa, kun tekee turvallisesti yhdessä koulutusta, joka on siis yhtä lailla voimassa 5 vuotta kuin tämä tämänhetkinenkin versio. Ja suurin piirtein tämän suorittamiseen menee siellä Moodlessa semmoinen 2 tuntia. Ja tosiaan kesän jälkeen pitäisi päästä sitten tekemään tätä uutta versioa. Ja siitä sitten kyllä infoillaan laajasti partiokentällä. Koska eikö se niin, että tämä on ainoa pakollinen, niin kuin kaikille pakollinen koulutus koko partiokoulutusjärjestelmässä? Joo, kyllä se näin on ja itse asiassa me ei olla taidettu ihan vielä itse asiassa saadakaan sitä siihen koulutusjärjestelmään niin tiiviiksi osaksi, kun tämä on todettu, että totta tosiaan tämä on kaikille pakollinen ja totta kai ehdottoman suositeltava. Että vaikka pakollisuus saattaa kuulostaa vähän siltä, että oh no, mitä tässä nyt joutuu tekemään, mutta tuossa on tosi paljon hyvää tietoa, miten me pystytään turvaamaan lasten ja nuorten ja myös totta kai aikuisten turvallisempi yhteinen harrastus. Sitten hei olisi turva-aikuisen pestistä. Oliko tämä meillä jollakulla? Kyllä. Eli kuka voi hakeutua turva-aikuisen pestiin? No, turva-aikuisen pestissä on hyväksi, jos olet aktiivisesti siinä lippukunnan arjessa mukana, eli osallistut monipuolisesti toimintaan ja siten sitten tunnet lippukunnan jäsenet ja vaatimuksena on myös 18 vuoden ikä. Tärkeää on, että tunnet turvallisesti yhdessä ohjeen. Sen lisäksi tunnet turvallisuutta lisäävät toimintatavat ja miten toimia haastavissa tilanteissa. Ja turva-aikuiselle oleellista on, että hän kohtaa nämä muut partiolaiset ja ylipäätään ihmiset siellä lippukunnan toiminnoissa, niin kaikki ne tunteineen ja tarpeineen. Ja hän kuuntelee ja tarvittaessa auttaa ratkomaan pulmia. Ja yksin ei tarvitse osata, vaan apua saa aina partiotyöntekijöiltä, toki myös muilta johtajilta, niin omassa lippukunnassa kuin niissä omissa verkostoissaankin. Mutta oleellista on se, että haluaa tehdä sitä pestiä, on yli 18-vuotias ja tuntee tämän ohjeen. Turva-aikuisen koulutuksesta se on partion Moodlessa, se on kaikille pestissä oleville plus sitten pestistä kiinnostuneille 18 vuotta täyttäneille. Ja sen turva-aikuisen koulutuksen tarkoitus on innostaa pohtimaan eri näkökulmista ja sitten antaa vielä lisätietoa ja myös vinkkaa lisämateriaalia. Ja kun olet suorittanut tämän turva-aikuisen Moodle-koulutuksen, niin saat suorituksesta merkinnän kuksaan ja saat oikeuden kantaa turva-aikuisen huiviholkkia. Ja myös tätä turva-aikuisen Moodle-koulutusta päivitetään parhaillaan niin, että se on yhtenäinen tämän uudistetun turvallisesti yhdessä ohjeen ja koulutuksen kanssa. Ja tässä on sitten tämä turva-aikuisen tunniste. Eli kun olet suorittanut turva-aikuisen koulutuksen siellä Moodlessa ja toimit turva-aikuisen pestissä,
niin saat kantaa huivissasi tämmöistä holkkitunnistettä. Tämän tunnisteen voi ostaa Skandinavian Outdoorista, se maksaa 3 euroa. Se on saatavilla Fissenin toimistolta myös ruotsiksi. Ja tiedän, että jotkut piirit myös ostavat ja antavat tämän partiolaisille heidän suoritettuaan tämän kurssin, mutta se vaihtelee vähän piireittäin. Ja tuo tunniste on tosiaankin tuommoinen kirkkaan keltainen, jotta se erottuu. Ja siinä tunnisteessa on kuvattuna turva-aikuinen, joka on kuulolla. Hän kuuntelee ja kuulee. Sitten mun tehtävänä oli keksiä tämmöinen esimerkkitapaus tai keissi. Mä tykkään yleensäkin keksiä näitä ja tämä on ihan, vaikka voi ajatella, että tässä on jotain kytkentöjä todellisuuteen, niin tämä on ihan kerta kaikkiaan puhtaasti mielikuvituksen tuotetta tämä tarina tai tämä tilanne, mikä tässä lippukunnassa nyt seuraavaksi kerrotaan. Tähän on otsikoitu lupaavasti, kun partiojohtaja väsyy. Tässä on tällainen lippukunnassa luotettava, innostunut, pitkäaikainen johtaja Hanna-Mari, joka vetää seikkailijoita ja sen lisäksi hän on koulutukseltaan lastentarhanopettaja. Niin hän on näppärä keksimään ohjelmaa ja sitten lippukunta, joka ei ole kovin suuri, niin onkin päätellyt, että Hanna-Mari voi keksiä ohjelman melkein kaikkiin tapahtumiin, mitä lippukunnassa vuoden aikana toteutetaan. Ja myöskin retkillä ja sitten tietenkin leirille myös. Hanna-Marin ohjelmatoimisto on totuttu siihen, että hän sen tekee. Ja nyt sitten tässä on kuvitteellinen tilanne, että lippukunnan johtajista on koolla ja suunnitellaan kesäleiriä. Olisikohan tässä joku maalis-huhtikuun tämä vuoden aika. Ja jaetaan tehtäviä ja lippukunnan johtaja niin kuin iloisesti toteaa, että no Hanna-Marihan sitten ottaakin ohjelman totuttuun tapaan hoitaakseen ja sitten tuleekin odottamaton vastaus, kun Hanna-Mari vastaa, että hän toivoo hartaasti, että hän ei saisi lomaa leirin ajaksi, niin hänellä olisi hyvä syy olla poissa leiriltä, mikä herättää tai synnyttää syvän hiljaisuuden sitten puheenjohtajistoon, kun tämä vastaus ei ole ollenkaan se, mitä hän on tottunut kuulemaan. Ja siinä kun ollaan hiljaa ja ällistellään tilannetta, niin lippukunnan johtaja muistaa, että ai niin, hänelle on soittanut kolon naapuri sellaisesta tilanteesta, kun Hanna-Marilla on ne seikkailijat siellä ja naapuri kertoo, että ne lapset vaan riehuu pihalla keskenään, että mitäs tämä tämmöinen on. Ja lippukunnan johtaja on ajatellut siinä kohdassa, että naapurit ei vaan ymmärrä, että lapsista aina lähtee ääntä. Ja sitten hänelle on laittanut yksi äiti sähköpostia, että lapsi kertoo kotona, että heidän johtaja Hanna-Mari on koko ajan vihainen, eikä lapset oikein tiedä miksi. Siitäkin lippukunnan johtaja on ajatellut, että nykyajan vanhemmat on niin kauan ylihuolehtivaisia, että ja sen takia lapsista tulee noin yliherkkiä. Ehkä tässä onkin taustalla jotakin muuta. Meidän pitäisi sitten miettiä, että miten tällaisia tilanteita voitaisiin ennaltaehkäistä, että kukaan ei näin väsyneeksi pääsisi. Ja sitten miettiä sitä, että jos tällainen tilanne kuitenkin tulee eteen, niin mitä silloin voisi tehdä. Mikä olisi sellaista, mitä voitaisiin tehdä ennakolta. Saa miettiä myös henkisen tiimin ja sen ehdotuksia. Ja saa sanoa tai kirjoittaa. Mulla ainakin tuli mieleen semmoinen, että voiko pitää aina automaationa, että joku tekee, tai itsestäänselvyytenä, että joku aina järkkää tai muuta semmoista, että joku semmoinen kiertävä tai että on vuorotellen tehdään asioita tai muuta, niin se ehkä ehkäisee myös semmoisen, että aina se ohjelma vetovastuu tai suunnitteluvastuu olisi yhdelle henkilölle. Niin ja ehkä tämä yksi henkilökin voisi olla innokkaampi tekemäänkin jotain muuta, eikä aina sitä samaa. Niinpä, samaa mietin, että vähän niin kuin me kannustetaan lapsia ja nuoriakin niin kuin kokeilemaan juttuja ja jotenkin niin kuin muistutetaan siitä, että niin kuin tehdään yhdessä ja että niin kuin jotenkin otetaan kaikki mukaan ja niin kuin tarjotaan sitä apua
jos niin kuin ihan yleisesti harjoitellaan, että hei, kysyin kaverilta, että hei, miten sulla menee, tarvitseeko apua, ja myös sitten ottaa sitä vastaan, niin jotenkin mietin, että kuin me aikuisina sitten, että tuppaako käymään niin, että me just se unohdetaan sitä näkökulmaa ja toi, mitä Kamo sanoi, että ei nyt niin kuin oletettaisi ja huomioitaisi se, että aikuisetkin on mahdollistamassa sitä lasten ja nuorten toimintaa silleen, että he saisivat myös siitä sitä iloa ja innostusta ja niitä uusia kokemuksia. Ja toi Tarja, mitä sanoit yhdessä, niin paripesti myös tässä, ihan kuten turva-aikuisillekin suositellaan paripestiä. Paripestit on hyviä joka paikassa. Kyllä. Jep. Ja Kyllä. sitten voi tilanne elää kanssa. Et sittenhän voi olla, että se on ollutkin ekat pari kertaa tosi hauskaa ollut järkkää niitä ohjelmia ja muuta semmoista, mutta ei, niinku, et siihenkin, ja vaikka on tosi hyvä siinä ja on kokemusta ja semmoista, että siihen on ehkä helppo ryhtyä myös. Mutta eihän se pidemmän päälle, että jos aina joka reissussa tekee samat hommat ja ei pääse kokeilemaan jotain ihan vallan muuta. Mä ainakin näen, että se on partion suola nimenomaan, että välillä joutuu vähän niin kuin boksin ulkopuolelle miettimään uusia juttuja, kokeilemaan ja semmoisia, mitä ei ikinä tullut ajatelleeksikaan, että ehkä puuhastelisi. Niin se, mä ajattelin, että se on ainakin semmoinen, että sitä helposti, ja ihmisyyttähän se on, että helposti lähteekin semmoisiin, missä on jo valmiiksi vähän hyvä ja josta tietää jo vähän jotain itse. Mutta se, että siihen saisi jonkun tyypin matkaan mukaan tekee, niin se tekee jo siitä ihan erilaista tekemistä myöskin. Että siinä on jonkun kanssa pallotella niitä ajatuksia. Niin ja sitten jos on pieni lippukunta, niin voisi ehkä ottaa jonkun naapurilippukunnan kaveriksi Totta. kesäleiriä tekemään. Niinpä. Totta. Sitten mietin sitä, että mitä se kertoo siitä lippukunnan toimintakulttuurista, että jos ei pysty muuten kieltäytymään tai tehtävistä kuin sanomalla, että mä joudun olemaan töissä. Tämä, ja ehkä tulee siitä kulttuurista just mieleen se, että mitä siinä taas niin kuin ehkä annetaan jotenkin mallia tai esimerkkejä myös niille nuorille johtajille, niille, ketkä starttailee sitä jotain ryhmän johtajauraansa, tai myös tietysti vielä nuoremmakin, ketkä seurailee, että miten aikuiset niin kuin täällä meidän koloilloissa tai retkillä niin kuin puuhastelee ja touhuaa ja on niin kuin millaisessa just niin kuin vaikka tunnetilassa, että kun jos on vaikka kovin kiukkunen koko aika, niin ehkä sekin vähän voi tarttua se fiilis. Ja sitä mä mietin, että jos lippukunnan johtajalle tulee naapurilta soitto ja vanhemmalta viestiä, niin olisiko kannattanut ehkä kuitenkin sitten vähän niin kuin miettiä, että olisiko näissä jotain aihettakin siihen, että voisi vaikka jutella tämän Hanna-Marin kanssa. Aivan. Ajatteliko, että katsotaan vastauksia? Niin, mä mietin, että kurkataanko, kun kuulostaisi, että siellä voisi olla vähän näitä juttuja ehkä, mitä me on pyöritelty, niin katsotaanko, mitä on laitettu. Katsotaan. Siellä taitaa olla jonkun verran tällaista pestiasiaa. Sehän olisi yksi hyvä juttu, jos niitä pestikeskusteluja käytäisiin lippukunnassa, niin olisi ainakin joku paikka, missä voisi kertoa omista tavoitteistaan ja unelmistaan ja haaveistaan ja siitä, mitä haluaa tehdä ja mitä ei halua. Ja seuraajasuunnitteluhan tarkoittaa sitä, että olisi mietitty, että jos Hanna-Marikin nyt on vaikka jo 5 vuotta pyörittänyt ohjelma vastaava hommia, että kuka olisi sitten se seuraava siihen tehtävään sopiva. Jep. Ja parijohtajuudesta me taidettiinkin tuossa puhua vähän kaikinkin, että se olisi kyllä hyvä juttu monessa, niin myös tässä, että jakautuisi se vastuu. Ja sitten semmoinen toimintakulttuuri, että voi reilusti sanoa, jos ei jaksa tai halua tai ei huvita. Ja sitten siinä oli muutama ajatus siitäkin, että mitä sitten tehdään, jos tällainen tilanne tulee oikeasti. Ja ainakin kiitetään sitä
Anna-Maria tai tätä väsynyttä johtajaa siitä, että hän uskaltaa ääneen sen asian tuoda esille. Ja sitten hänet varmaankin ohjattaisiin taukotuvalle siksi aikaa, kun siellä hyvältä tuntuu olla. Ja sitten etsittäisiin uusi pari tekemään sitä kesäleiriohjelmaa ja heille mielellään mentori tai joku tällainen tuki sitten siihen hommaan. Siitä tulisi varmaan ihan hyvä. Niinpä. Ja jotenkin tulee mieleen ehkä tuosta mentoroinnista ja semmoisesta niinku, yhteisestä tekemisestä ja myös tuosta parijohtajuudesta myös niinku tämmöisten tilanteiden juuri se ennaltaehkäisy myös vaikka siinä turva-aikuisen pestissä. Että tämähän nyt toimii totta kai pestiin kuin pestiin, mutta just se, että tavallaan sekin voi olla semmoinen pesti, mikä kuormittaakin vähän joskus enempikin ja saattaa pyöritellä paljon muiden asioita, mutta et pitäisi myös niistä huolen niin kuin itsestänsä ja pystyisi myös sanoa, että en mä pysty tulemaan tai että jos on kaksi, niin vähän vaihtaa, että kumpi hoitaa mitäkin ja näin poispäin. Niin samalla lailla niin kuin esim. Tämä keissi on siinä hyvä, että tavallaan jos pistää vähän niin kuin yhden harteille liikaa tai oletetaan, että kyllä se hoituu, niin se on, siinä ehkä mennään myös sen ohi, että ei ehkä huomaa arvostaa sitä, että kuinka paljon toinen tekee vaikka partion eteen tai just niin kuin toi kiittämisen ja semmoisen niin kuin senkin puheeksi ottaminen, että hei, miten meillä menee täällä. Siinä myös sen ehkä toimintakulttuurin ylläpidon näkökulmasta, että jos se olisi semmoista keskustelevaa ja antaisi mahdollisuuksia myös sille, että voi todeta, että hei, nyt ei pysty. Tai että mä tarviin tähän apua. Ja sitten lippukunnalla on nyt hyvä tilaisuus sitten muuttaa kulttuuria, kun he miettii, miten he tiedottaa tästä Anna-Marin vetäytymisestä taukotuvalle. Ja sitten on myös toi puheeksi ottaminen ylipäätään, että se että joku ulkopuolinen ottaa puheeksi, mutta myös se Hanna-Mari itse voi ottaa sen puheeksi oton tietyllä lailla, että mitä aikaisemmin myös itse rupeaa hälytyskellot ehkä soimaan tai rupeaa huomaamaan jo itsessään, että rupeaa väsymään, niin sen helpompaa ja pienempi se puheeksiotto oikeastaan siinä kohtaa on, kun että venytetään sitä kauhean pitkälle ja sitten kun on ihan aivan takki tyhjä ja rupeaa jo pinna kiristelee ja muuta semmoista, niin se on tosi paljon isompi se kynnys siihen puheeksiottoon tai että ne ratkaisut on sitten jotenkin huomattavasti radikaalimmat, mitä ehkä sitten siinä olisi ihan varhaisessa vaiheessa ollut, että sitten olisi aika pienilläkin muutoksilla, niin se suunta olisi kääntynyt jo ihan toisenlaiseksi. Näinpä. Kyllä. Ja turvallisesti yhdessä ehkä ajatus on juuri toi, miten Kamosen hyvin sanottiin, että miten me pystyttäisiin aikaisemmin tai jotenkin niin kuin puhuun asioista ylipäänsä ja vähentään semmoista just vaikka jotain pelkoa siitä, että voi ei, että jos mä sanon näin, niin sitten mua ei enää pyydetä tai jotain semmoista häpeätä tai muuta niin kuin melkein asiasta kuin asiasta, niin että sitä pystyttäisiin hälventämään ja sitten toisaalta puuttuun tai tarjoan apua mahdollisimman varhaisessa vaiheessa, ettei pääsisi tilanteet niin kuin kehittyy hankalemmiksi tai monimutkaisemmiksi vaikeutuun, koska niistä voi olla sitten vähän niin kuin tavallaan kun sitä kuoppaa ehkä vähän niin kuin kaivaa syvemmälle ja syvemmälle, niin sieltä on aikamoinen kiipeäminen sitten taas niin kuin takaisinpäinkin, että mieluummin sitä hiukan helpottaisi sitten jo aikaisemmin. Mutta Hanna-Mari vaikuttaa hyvin vastuuntuntoiselta henkilöltä, että hän on varmaan ajatellut, että ei voi lippukuntaa jättää pulaan. Niinpä. Ja se on varmaan aika tuttu ilmiö aika monessa lippukunnassa sitä, että ei viitti tosiaan sitä kaveria jättää oman onnensa kanssa, että semmoinen tietynlainen velvollisuus, mutta jotenkin mä ajattelen, että semmoinen mielenkiinto siihen tekemiseen ja muuhun, niin se voi olla hyvin pieni juttu, että saa tehdä jotain ihan muuta välillä tai saa vähän virkistävää seuraa tai muuta semmoisia, että ne voi olla jaksamiseen niin kuin tosi isoja boosteja sitten, kun ne oikea-aikaisesti sinne asetellaan. Sitten kun tämä partiohan on meidän harrastus, jonka tarkoitus on virkistää meitä ja ottaa mielihyvää ja hyvää mieltä. Kyllä. Se on tärkeä pointti ja
juurikin se, että joskus voi olla ihan hyvä tsekata, vähän niin kuin tehdä semmoinen, no nyt on kevät, niin vähän niin kuin semmoinen keväthuolto myös omille partiopesteille ja puuhille ja että onko niin kuin missä mennään ja se, että niin kuin auttaa myös tavallaan toista vaikka siinä tilanteessa, että jos joku kaveri vaikka vähän pohtisi, että hetkon, että miten nämä hommat multa nyt hoituu tai toi ei nyt ihan ole semmoinen, mikä multa luonnistuisi, mutta kuulin tässä esimerkiksi juurikin vaikka tästä aika läheltäkin partiopiireistä semmoisista kaveruksista, jotka nappasi semmoisen partiotaitokisa tuon tulostoimistopestiin ja kyllähän siinäkin vähän mentoroitiin sitten, pyydettiin mentoriapua vähän paremmin interpolointiin perehtyneiltä ja sitten se meni ihan tosi hienosti maaliin, mutta että se oli hyvä myös osoitus siitä, että voi hypätä uuteen mukaan tai vähän tuttuunkin, mutta vähän uudesta tulokulmasta ja sitten kun pyytää apua, niin kyllä sitä usein myös sitten tarjolla kumminkin on. Ja sitten on myös semmoinen, että voi olla tyyppejä, jotka haluaisi tehdä niitä hommia, mutta jotenkin tai että ei oikein pääsekään, koska siellä on sitten jotenkin vakiotyypit jo nimetty niihin hommiin. Että mulla ainakin on ollut moneen kertaan tullut semmoisia keskusteluja tässä vuosien varrella, että on ihmetelläänkin, että onko tämä niinku mahdollista tai että pääsee. Että mä oon kyllä tosi pitkään jo halunnut, että olisi tämmöistä tehnyt ja näin. Että joskus me voidaan niinku sillä omalla toiminnalla tietyllä lailla myös estää, että sinne tulee niitä uusia tyyppejä tai että sitä apuja tai muita semmoisia, että semmoisenkin puheeksi ottaminen, että pöytä on vapaa ja vestit on vapaa, niin ne voi olla, että sieltä intoutuu sitten uusia tyyppejä kokeilemaan just niitä uusia tulostoimistoasioita tai muita juttuja. Sitten täytyy hyväksyä, että ne uudet tekee vähän eri tavalla. Niinpä. Kyllä. No olisiko tämä meidän niin kuin tämä johtajan väsähtäminen nyt niin kuin sillain pohdittu läpi vai tuleeko vielä jotain, mitä mietittiin? Ehkä Hanna-Maria on niin kuin nyt, tai Hanna-Maria on ohjattu sinne taukotuvalle ja juteltu siitä, että hei, ettei ole mitään. Että ehkä myös mä mietin tästä, ehkä yksi mikä tuli mieleen, siis juteltu asiasta, mutta myös ehkä, niin kuin, ehkä semmoinen jonkunlainen pahoittelu myös siitä, että on oletettu. Niin kuin ihan oikeasti, että jos me kiitetään, niin on hyvä ehkä muistaa siinä semmoisessa puheeksottamisen ja keskustelujen äärellä myös se, että joskus on, tai aika useinkin voi olla ihan paikallaan, pyytää anteeksi, jos ei ole ymmärtänyt jotain tai on olettanut jotain, ymmärtänyt ehkä väärin, käsittänyt toisen kertoman jotenkin toisin, eikä ole huomannut kysyä, että hei, voiko sä kertoa lisää tai auta mua ymmärtää sua paremmin. Niin voi sanoa sori. Ja sitten myös väsymys kuuluu elämään. Että se itse kullakin, että väliin voi olla ajanjaksoja, että on vähän puhki syystä tai toisesta. Että sitten sekin, että joku kysyy tai tulee jutulle, niin että missä mennään tai että onko joku ohimenevä juttu tai liittyykö tämä oikeastaan edes partioon, se, että väsyttääkö mua se partio vai onko sitä ihan muuta meneillään, niin sekin on aika oleellinen tieto, että niitä on hyvä ehkä semmoisia asioita selvittää. Että tässä kontekstissa toki nyt ollaan partion, että mitä me partiossa voidaan tehdä, mutta että joskus se muukin elämä siellä sitten väsyttää tai on jotain semmoista juttua, niin ne voi olla hyvin semmoisia osallisia juttuja kanssa siihen partioarkeen. Koska myös partiolaisilla on muuta elämääkin. Juuri näin. Mä luulen, että Hanna-Maria on nyt ihan hyvillä mielin. Joo, näinpä. Mä ajattelen samoin. Otetaan hei tähän vielä meille tämmöinen kysymykset ja kommentit, jos tulee, niin voi laittaa chattiin, kirjoitella tai sitten jos ei haittaa itseensä, että ääni kuuluu tuolla tallenteella, niin saa toki myös avata mikkiä, mutta nyt on tälle vähän aikaa tässä, että jos tulee jotain kommentteja ja vielä ennen kuin
katsotaan tuleeko sinne chattiin jotain, niin ehkä kertaisin vähän sen, että mitä puhuttiin tässä alkuun. Eli se Turvallisesti yhdessä -ohje on päivitetty ja se löytyy ihan oikeastaan varmaan helpoiten nyt, kun tästä ei mitään linkkiä pysty suoraan klikkaamaan, niin löytyy ihan sille, että kirjoittaa Googleen Turvallisesti yhdessä ja vaikka partio vie perään, niin pääsee heti sille sivulle. Ja toki sitten nämä diat tulee sinne Iltateet sivulle, niin kyllä sitten myös talteen, niin siitä voi nappasta. Mutta eli ohje on päivitetty, sitä kannattaa hyödyntää nyt kun teette totta kai siis ylipäänsä Suomen partiolaisten turvallisuusohjeita, kun tehdään retkille ja leireille ensi kesää ajatellenkin turvallisuussuunnitelmia, mutta myös kannattaa huomioida nämä Turvallisesti yhdessä -teeman alle osuvat, eli myöskin se turva-aikuisen pesti on yhtä tärkeä pesti kuin vaikka ensiapu vastaavan tai muun siellä retkellä tai leirillä ja toki muussakin toiminnassa. Ja sitten se Turvallisesti yhdessä Moodle-koulutus, sitä ollaan nyt päivitelty tosiaan ja se on ihan viime silauksia vaille valmis ja sen semmoiset viralliset julkkarit on sitten varmasti kesän jälkeen, mutta seurakkaa myös siitä sitten partion viestintää, että siitä kyllä kerrotaan ja totta kai sen sitten Moodlessa huomaa, kun reippaat retkeilijät näkyykin siellä sitten Turvallisesti yhdessä -koulutuksessa. Mutta mikään tässä nyt keväällä tai tämän vuoden aikana ylipäänsä tehty Turvallisesti yhdessä -koulutus siellä Moodlessa ei mene niin kuin vanhaksi automaattisesti, kun se uusi julkaistaan, vaan se pysyy yllä sen 5 vuotta. Teet sä nyt sen tämänhetkisen version mukaan tai sitten sen uuden, mikä julkaistaan. Ja turva-aikuisen pestiin vähän tässä myöskin pysähdyttiin ja sitten siihen muistutuksena se turva-aikuisen oma Moodle-koulutus, joka täydentää sitä Turvallisesti yhdessä -koulutusta ja sitten sen käytyäs saat kantaa huivissas keltaista turva-aikuisen huiviholkkia. Saat ylpeänä kantaa. Juuri näin. Siellä Miettimään, mikä on turva-aikuinen ruotsiksi. Täytyy ottaa selvää. Joo, ja voisi ehkä sen muuten sanoa, että ne on vielä käännöstyessä se Turvallisesti yhdessä -ohjeen ruotsinkielinen ja englanninkielinen versio, mutta ne tulee ja sitten Turvallisesti yhdessä Moodleen, sinne Moodle-koulutukseen, niin siitä se on niin kuin mahdollista tehdä myös sitten ruotsiksi ja englanniksi. Mä luulen, että se on ihan trygghetsperson. En ole ihan varma kyllä. Hyvä tässä nyt pohtia tätä. Mutta tämä on hyvä muistutus siitä, että ollaan tärkeiden asioiden äärellä ja tärkeää saada ne myös sitten sekä suomeksi, ruotsiksi että englanniksi. Ainakin nyt näillä tietoa sitten käännettyä nämäkin materiaalit. Semmoinen hei tästä vielä, mikä voitaisiin heittää, eli me ollaan Milli, Kamo, Anne ja mä niin tosiaan tuolla turvallisuusryhmässä, jossa on myös paljon muita turvallisemmasta partiotoiminnasta kiinnostunutta ja todella asiantuntevaa tyyppiä mukana. Mutta meillä on tällainen yhteinen sähköposti, johon voi aina lähettää kysymyksiä, kommentteja, palautetta liittyen sitten näihin Turvallisesti yhdessä -teemoihin tai muutenkin vaikka partioturvallisuuden muihin asioihin. Eli just vaikka jos miettii turvallisuussuunnitelman tekoa tai pohtii jotain leiriprojektia, niin pyytäkää meiltä vaikka sparrailuapua tai yhteistä ajatusten vaihtoa, jos joku partioturvallisuuden asia mietityttää. Niin heittäkää meitä sähköpostilla ja tuossa tosiaan osoite spturvallisuusryhmä@partio.fi.
Mitäs sitten henkisen turvallisuuden tiimi? Onko jotain, mitä haluatte sanoa tähän loppuun? Halutaan toivottaa turvallisia leirejä. Hyvää partiokesää. Niin, ja muistuttaa, että turvallisuus on tapa ajatella ja toimia. Ja kiittää, että olitte mukana. Partiossa tehdään asioita yhdessä, niin se on ainakin semmoinen ohjenuora myöskin, että sillä pääsee aika pitkälle. Että jos yhdessä ja porukalla asioita mietitään ja ehkä suunnitellaan ja toteutetaan, niin silloin on moni näistä tämänkin illan teemoista niin on jo aika pitkällä. Juuri näin. Kiitos hei kaikille iltateellä olleille ja myöskin sitten tallennetta katsoville, niin samat terveiset, mitä tässä jo tulikin ja mukavia partiohetkiä kesään ja tietysti sitten syksyyn myöskin ja kaikkiin tuleviin hetkiin. Mutta seurakkaa tosiaan partion viestintää, niin kuulette kyllä sitten ihan ensimmäisten joukossa turva-aikuisille tulee omaa sähköpostia, kun Turvallisesti yhdessä koulutus on julkaistu ja lippukuntiin lähtee viestiä, mutta myös sitten esimerkiksi sosiaaliseen mediaan ja vähän uutisten muotoon koitetaan saada sitten infoa, niin tavoittaisi mahdollisimman ripeästi, mahdollisimman laajalla levikillä. Mutta kiitos kaikille iltateestä ja sitten tosiaan muistetaan toi, mitä Milli sanoi, että partiossa turvallisuus on tapa ajatella ja toimia. Kiitos.